niin, morjes morjes. Hei, äkkiä puoli tuntia aikaa. Mulla alkaa taloyhtiön kokous tossa tasalta. Mulla on hirveä kiire. Mulla on kalsarit jalassa ja nyt mä ajattelin, että kuitenkin mä ehdin kyllä hyvin unboxaa, jos vaan tehdään nopeita liikkeitä. Okei, vittu. Siinähän on meillä ensimmäinen. Tää on näköjään vähän kapoisampi kirje. Täällä ei ole siis mikään DVD, eikä täällä ole siis mikään VHS, vaan täällä on lehti. Kyllä, se on taas tutusti Turusta tullut. Oi, uutta lappua, nimittäin Jari Pekan ihanat elokuva-arvioinnit. Ja tää on numero 8, 20.11.–18.1.2021. Elikkä tää on varmaankin aivan uusi, uunituore Jari Pekan elokuva-arvioinnit. Mitäs meillä on aiheita tässä? Paras sitten Eve, Miss 45, oi, Rocky 4, iso keli, Cyber Ninja, vs. Officer Tuba, aasialaista settiä. Hyvän näköistä taittojälkeä, värikuvia ja kaikkea, ja varmasti taatusti hienoja Jari Pekan jutusteluja täällä. Minä tykkään Jari Pekan jutusteluista. Tääpä se on paksu. Tää on varmaan Jari Pekan magnum opus kyllä tämä. How's that Jack built? Tässä on paljon luettavaa kyllä. Rankkojen leffakorstojen leffaraati. Tää oli vissiin sieltä mökkireissulta, kyllä, Eurocrime ja kaikkea. Mutta siis kiitoksia Jari Pekalle sitä hienosta lehdestä, ja en tiedä, saako tätä mistään tilattua, mutta pistähän Jari Pekka viestiä, jos tätä saa nykyään jostain tilattua, ainakaan viimeksi ei saanut, mutta tää näyttää oikein hyvältä kyllä, ja se on arvostettava aina niin kuin tähän maailman aikaan, että on välillä tämmösiä myös ihan oikeita fyysisiä lehtiä. Kiitos. Sitten tulee, oi, täällä löytyy vähän kovempaa pakettia sitten. Mitäs meillä täällä onkaan? Oi, Roger Rabbit! En ole muuten nähnyt 2000-luvulla. Varmaan niin kuin 90-luvun puolivälissä joskus telkkarinäytöksessä. Roger Rabbit! Jumalauta, on nähnyt pienenä elokuvateatterissa, vaikka tää on... Miltäs vuodelta tää on? Muista 89. 88! Mä oon nähnyt tän silloin, kun tää on tullut. Ja siis mä oon ollut kyllä varmaan aika... Mun mielestä tää oli 12 ikäraja tai jotain, mutta hyvin pääsin kuitenkin kattoon. Ja mun mielestä tää oli ehkä varmaan paras filmi, mitä silloin oon nähnyt. Mutta siis hyvin vähän, ottaen huomioon, että niin kun oon tykännyt tästä, niin hyvin vähän olen nähnyt tätä elokuvaa. Ja ei ole missä minä versiona mulla ei ole tätä ikinä ollut. Ja nyt on Blu-ray Suomi kansin. Tää on ihan aito Suomi kansi. Tää lukee, kuka viritti ansa Roger Rabbit on uraurtava elokuvaklassikko, joka yhdisti piirroselokuvan maailman näyteltyyn elokuvan aivan uudella tavalla. Ihan oikee Suomi-versio, yhden disketin Blu-ray. Ja tämä on vielä muoveissa. Tän ostin tuolta Facebookin harvinaiset leffat palstalta. Mikähän tää hinta oli? Oliko tää 15€ vai mitä tää oli? Multa kysyttiin, että niin, voiko sä sanoa hinnat aina, mutta mä sanon niin hyvin kuin mä muistan. 15€ tai 20€ se oli. Joo. Niin, olihan siellä vielä toinenkin. Niin viime jaksosta mullahan unohtui yksi Blu-ray näyttämättä. Se oli toi Failsafe. Mutta siitähän mä puhuin kyllä jo tuossa ydinsota-elokuva-livessä, joten asia on sen koomin korjattu. Mutta ui, keskiyön pikajuna suomalaisilla kansilla! Oli pakko ottaa keskiyön pikajuna suomalaisilla kansilla, koska mulla oli tää... Kyllähän mulla tää nyt oli englantilaisilla kansilla, mutta en nyt... Siis silloin kun mä oon ostanut, siis mä muistan, että se oli mun ensimmäisiä Blu-rayta, mikä mä oon hommannut. Ensimmäisten joukossa, ja silloin ei ollut julkaistu tätä kotimaista julkaisua kyllä. Mutta nyt on tämäkin sitten korjattu, ja tämä hieno keskiyön pikajuna nimellä kulkeva Blu-ray-levy on sitten päässyt hylly. Aivan mahtava leffa siis, niin kuin ihan sikahyvä. Oliver Stonein käsikirjoittaja, Alan Parkerin ohjaama, ja pääosissa on sitten toi... Kuka se nyt olikaan? Sitä hyvä ei, mutta Giorgio Moroderin, se mun piti sanoa, Giorgio Moroderin ensimmäinen filmscore, ja siis se ei esittelyä kaipaa, että tää on klassikko kyllä, kaiken kaikkiaan. Sitten meillä oli tämmönen paketti, tää ulkomailta, mä vähän nyt huijaan tässä, mä korvasin tän, koska olen tämän jo unboxannut tuolla mun englanninkielisellä kanavalla Videot Halkissa. By the way, mene sinne ja tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut. Mutta täällähän oli tietysti Arrow-videon,
että, oi että, oi että. Demons. Demons 4K Ultra HD. Demons 1 ja 2. Ja tämähän on varsin näppärä paketti. Ja mä oon kyllästynyt availeen tätä pakettia. Mä oon tehnyt tän niin monta kertaa. Mä tein sen tosiaan sitä englanninkielistä kanavaa. Vai tuolla muuten ruudun yläreunassa täällä puolella varmaan, niin. On tota linkki siihen englanninkieliseen unboxingiin ja arvioon, että miltä tää näyttää. Mä en sen paremmin mene tähän nytten, mutta kunhan nopeasti näytä. Oon unboxannut tämän monta kertaa. Täällä on kaikkea tämmöistä hienoa sisällä. Oikein mahtava boksi kyllä, että käy chigaan. Tarkempi syyni siitä sitten. Taas mä joudun kokoon sen, nyt se on taas, kattokaa, se on taas ihan hajallaan kaikki noin, niin nyt mä joudun taas korjaan sen uudestaan, kokoamaan sen, joo. Sitten meillä on pakettia tässä, vähän paksumpi paketti, nyt on vähän enemmän settiä, että tota noin, niin katsotaas mitä täältä on, missäs päin tää on tullut. Vaasasta. Minkäslaista vilimiä meille tulee Vaasasta, sitä ei moni tiedä ja harva arvaa. Mitä? Avataan. Noin. Noi, nyt. Mitäs? Nyt meillä on paketti oikein. Täällä on kaset, täällä ei ole mitään tota noin, niin edes koteloa tässä. Voi vitsi, mikä tää on, näyttääkö yhtään tutulta? Tää on tota noin, niin Video 2000 nauha. Nää on hienoja, ihan niinku C-kasetteja, mutta vähän niinku isompia kyllä. Ja sen takia mä tilasin näitä, että mä teen teille tota V2000 spesiaali. Katsotaas toimiiko vielä mun tota toi V2000 nauhuri. Pistetään sitä vähän tulille ja katsotaan, mitä noissa mä ostin nauhoitettuja kasetteja, niin katsotaan vähän minkälaista kuvanlaatua siellä löytyy ja mitä sinne oikein on nauhoitettu. Noi on aina hieno tämmösiä, vaan vähän niinku tästä videoarkeologiaa. Mutta onhan täällä kunnon settiä, oi että bloody birthday, oi. Mä laitan Iver Film Services. Tää on V2000 nauha, eli Bloody Birthday, eli siis tää slasher-klassikko, missä lapset alkaa sitten tappamaan. Ja löytyy kyllä tossa jossain, tässä löytyy, oon monta kertaa näyttänyt, mutta identtisen tämä suomalainen versio sitten löytyy, identtisellä kansilla melkein löytyy. Mutta tämä on aito V2000 nauha, ei mitään labeleitä kyllä. No, kyllä aina näyttää se, mutta en tiedä, onko tää, voisiko tuolla nauhoitettu. Mutta siis kyllähän tossa on toi labeli, Bloody Birthday, joo. Semmonen oli siinä, ja sitten on joku tämmönen outo, One Silver Dollar. Ja jälleen kerran englantilaista alkuperää tämäkin, ja tuota noin, niin siellähän on, ui että Please Rewind, täällä on vähän paremmat nää, mikä nää nyt onkaan, etiketit siis, joo, One Silver Dollar, en tiedä tästä filmistä mitään, mutta hienot molokannet, sen mä tiedän, joo, onhan nää nyt siistiä kyllä, ja siis V2000, niin se on harvinainen formaatti, ei oo ihan joka pojalla. Mulla oli siis vaan, mulla on nauhuri, mutta mulla oli vaan yksi nauha aikaisemmin, eli nyt tuli sitten muutama nauha lisää sitten, tuli V2000, tsekataas vielä mikä täällä, joku mysteerikasetti täällä vielä, mitäs meillä mahtaa olla. Oi, Scanners, oi vitsi, Michael Ironside, siinä näkyy heti, on pääsulaa ja tämmöstä kaikkea siistä. Ja tää on UKX ja tää on Betamax-nauhuri. Kyllä, Scanners Betamax-nauhalla, UKX-versio, on ymmärtääkseni leikkaamaton. Tässä muuten näkyy VHS-format lukee, mutta otin tän, kun ei nyt kallis ollut, mutta onhan nää hienoja kyllä, on nää. Kerta kaikkiaan niin kuin on upeaa, näyttää hyvältä hyllyssä suomalaisen vieressä. Sinne pääsee Suomineidon kainaloon sitten toi kasetti. Sitten on vielä yksi iso boksi. Ei. Täällä musta vähän tuntuu, täällä on kovaa settiä, joten nyt, jos et ole vielä tilannut, pistä kanava tilaukseen, koska näitähän aina silloin tällöin tulee ja mä veikkaan, että tää on kyllä niistä yksi hienoimmista, hienoimmista paketeista, mitä mies voi toivoa.
jos puhutaan filmeistä. VHS:stä. Se on kyllä. Pystyy hanttiin. Niin, no niin, katsotaan sitten. Mitäs meillä on täällä? Oho! Oi, kato! Hauskoja leffahetkiä toivottaa Minja. Elektronici Morderaka. Eli tää on puolalainen Terminator-juliste. Tää on muuten tosi siisti. Mä oon aina tykännyt tästä. Oon aikaisemmin nähnyt kyllä tämän, mutta niin, ootteko te nähnyt? Tää on helvetin siisti. Mutta ei suinkaan, tämä ei ole puolalaisia elokuvajuliste-postikortteja täynnä tämä kasetti, vaan täällä on kaiken näköistä muuta mukavaa. Yes. Mitäs meillä? Oi, mitä ihmettä? Vilholle lasten elokuva, Black Star. Miksi minä ostin Black Star-filmi? En mä tiedä. Mutta tää nyt näytti olemaan siinä, tää on Select Videoton pahvikantinen. En mä tiedä. Hetken mieli ottais. En mä tiedä, että se on tämmönen pahvikantinen, mutta hei, come on. Tässä on oikein tämmönen etiketti. Tää on voinut roikkua niinku lasten leluhyllyllä. Onko siellä joku, joka kerää Select Videon Black Staria? Onko sitten kellään tämmöstä pahvikantista? Kyllä tässä ihan suomenkielinen teksti on kyllä, ettei sen puoleen on mikä. Myyntikasetti. 83 Filmation Associates ja 87 Select Video. Sitten meillä on. Mikäs meillä on sitten? Jaha. Roller Boys. No niin, tässä onkin mielenkiintoinen filmi. Tulevaisuuden Yhdysvallat, ekokatastrofi ja taloudellinen romahdus ovat syösseet maan tuhon partaan. Los Angeles on muuttunut lohduttomaksi kaupunkiksi, eikö se muka ollut jo, jonka hallinnasta väkivaltaiset jengit ja poliisit taistelevat. Jengeistä vahvin on fasistista sanomaansa levittävä huumekauppaa käyvä Roller Boys. Näiden huumekuninkaiden edessä poliisi on voimaton. Griffin, Corey Haim, pysyttelee kaukana Rollerboys-jengistä, kunnes huomaa pikkuveljensä sekaantuneen sen puuhin. Pelastaakseen veljensä Griffinin on pakko lähteä mukaan hengenvaaralliseen peliin. Kyllä, nuorisoelokuva, tämmönen dystooppinen holokaustin jälkeinen filmi sitten. No ei tässä varmaan holokaustia, mutta Rollerboys, tämmöstä ei mulla ollutkaan, tää on Egmont-filmi, tää on hieno, ja siis niinku nää on aina hyviä tämmöset dystooppiset filmit 90-luvulta, siinä varmaan kova actionia on pakko olla. Sitten meillä on. Seuraavaksi meillä on täällä. Tossa. Seuraavaksi löytyy. Star Pilot! Oi, Star Pilot! Ai, Frekvenssi ja Geetten filmi, nää saakelin. Tää on niinku Frekvenssi ja Geetten niinku yksi ehkä mielenkiintoisimmista julkaisuista, ja piru harvinainen, harvoin tätä on kyllä missään näkynyt. Italialainen sikapaska tieteiselokuva, ja tää on siis, ei ole mikään Star Wars-klooni, koska tää on tehty paljon ennen Star Warsia, muistaakseni 60-luvun lopulta tai jotain. Olen nähnyt tämän valitettavasti kamalaa paskaa, mutta eihän näitä niin kuin elokuvan nautinnon takia kerätä, vaan sen takia, että tää on vitun siisti, eiks niin? Skandinaaviset kannet tuttuun Frekvenssi ja Geette-tyyliin. Ja tekstitys on suomeksi. Kyllä, siellä on. No, Agfa-kasetti, mutta muista. Tää pitäisi olla kyllä. Pitäisi olla ihan kunnossa kyllä. Starpidet. Luetaan tästä. Pienestä Morenon kylästä Sisilässä maanalta löytyykin jotain mystillistä ja pelottavaa. Ryhmätiedemiehen professori Salmin johdolla tekee tutkimuksia, löytää suuresta luonnosta kummallisen esineen. Kun he huomaat menneensä vieraisen avaruusaluksen, on liian myöhäistä. Heidät otetaan vangitse ja heidät viedään avaruuteen tietämättä. Voitat koskaan palauta maahan. Vieraassa maailmassa seikkailtua he löytävät neuvostoliittolaisen avaruusaluksen, jonka pilotteina ovat kaksi valkoista ohitta luurankoa. Kuulostaapa mielenkiintoiselta, mutta mielestäni, muistaakseni elokuva ei ollut sitä. Mutta hei, hieno lisähylly, ja mun mielestä mulla oli tää jo, mutta se oli niin paskassa kunnossa, että sillä ei tehnyt mitään, mutta siinä se nyt on, tää on, pitäisi olla käyttökelpoista kamaa kyllä, joten otan sen mielelläni vastaan kyllä. Ja sitten on vielä yksi kasetti, ja sitten on jo Ai, saatana. Siinä se on. Haluatko sitten vielä lisää tuulettamista?
Invasion of Astro Monster, Svenska Waltersin Godzilla-elokuva, eli toinen Svenska Waltersin Godzilla-julkaisu. Äärettömän harvinainen ja haluttu kyllä. Tää on ollut niin kauan mun Wanted-listalla, kun mä muistan tästä lukeneeni 95 vuoden Gorehoundista, että tämmösiäkin on Suomessa julkaistu. Ja tää sama kasetti on itse asiassa käynyt mun nauhurissa kerran tossa. Olen todistanut, että tää toimii ja siitä on monta vuotta aikaa, mutta nyt vihdoinkin tämä saapui sitten niin Vilhon hyllyyn kyllä. Oi oi, ja tämä ei pyllyyn mene. Oi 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 oi, Invasion of Astro Monster, väri Showmexi. Siinä on aitous takuus, että tämä on suomalainen versio. Ja tosiaan tässä lukee Showmexi. Kaksi astronauttia lentävät planeetta X:n, joka on vasta löydetty. Eli mä en lukenut tätä väärin, vaan tässä ihan oikeasti lukee. Kaksi astronauttia lentävät planeetta X:n, joka on vasta löydetty. Tuossa on kirjoitusvirhe heti ensimmäisessä lauseessa. Planeetta löytyy muita... Planeetalta löytyy muitakskin eläviä olentoja, jotka vaikuttavat ystävällisiltä ja jotka pyytävät maasta apua tuhotakseen hirviön planeetalta. He haluavat lainata maan hirviöitä Godzilla ja Rodania. Vastalahjaksi maa saa kaavan lääkkeeseen, joka parantaa kaikki sairaudet. Väri Showmexi, Voukraaja. Kyllä, eli tässä on kyseessä Godzilla vastaan King Ghidorah. Vai hetkinen, Invasion of Astro Monster, oliko tämä kinki? Ei, se oli eri filmi, mutta siis Invasion of Astro Monster on kyseessä sitten. Eli mielestäni yksi parhaimmista Godzilla-filmeistä. Ja todellakin tämä on ainoa julkaisu tästä leffasta. Eli tämä Svenska Walters on julkaissut myös sitten tämän Terror of Megagodzilla, eiku Godzilla vastaan Megagodzilla, mutta siitä on myös sitten toi Nikke Sound City-versio, mutta tätä ei Nikke Sound City ilmeisesti ikinä julkaissut, tätä Invasion Astro Monsteria, joten siitäkin syystä tämä on kyllä varmaan yksi näistä halutuimmista Svenska Walterseista, mitä on, ja nyt se sitten vihdoinkin tämä odotus etsintä on vihdoinkin päättynyt, ja Invasion of Astro Monster saapuu Vilhon hyllyyn, kyllä. Mä joskus voin käydä kaikki Svenska Walterista läpi. Pistäkää kommentteja, jos sitä toivotte. Mutta siinä se on. Kiitoksia sinne Vinjalle. Kyllä, tää on niin kuin kaiken kyllä väärti. Että tässä oli mielenkiintoinen tarina. Mä ehkä joskus voin kertoa se, että miten tää on päätynyt. Miten tää nyt sitten on päätynyt mulle, mutta en tiedä sitten. Kerronko sen, mutta ei se ole tämän videon ehkä se pääpointti, vaan pääpointti on se, että tämmösiä herkkuja sitten tänne kyllä saapui Tampereelle sitten tällä kertaa ja video 2 tonnista ja kaikkea maailman siistiä juttua. Ai että, tää on mahtavaa, nyt meikäläinen täytyy tämmösen hehkutuksen jälkeen sitten koittaa rauhoittua ja mennä sitten aloyhtiön kokoukseen, kyllä. Ei mitään, hei, jos tykkäsit, painaa peukkua, jos haluat nähdä lisää, tilaa kanava, jos haluat, että sitä muistutetaan, tilaa myös kanavan hälytykset, paina sitä hälytyskelloa. Jos haluat liittyä kanavan sponsorilla jäseneksi, niin kuin nämä ihanat ihmiset täällä, vai täälläkö ne menee, niin, niin paina sitä liity-nappia, niin siellä on sitten niin kuin 3 erilaista tasoa, mihin voit liittyä, kyllä. Ei mitään, hei, kiitos kun katsoit tänne asti, ja niin minä toivotan sinulle hyvää päivän jatkoa, hei hei!